Suuntella tietäkö swagista mitä? Tiputtelee, juttu tiivistelee halu. Vedän velit kulois Sweet 16 bilee. Snapchattiin samalla kun mä ei oo mikään mikä ois näin nättei. Bisset läikköö. Samalla kun mä ei oo mitään mikä ois näin nättei. Mitä väliä vaikka bisset läikköö. Hei! Nyt saa jorailla. Ei tarvi seistä paikalla. Vedetään tälle puolelle. Ihan semmoin fiilis, että nämä on rockistara. Paisti Jonit, että Lohisesta tulee tosi paha. Viekin meni rikki meidän housut melkein. Tullin täällä läikyttää, ei poistu ennen pilkkuu. Mä en oo kännissä eri poikaa, kyllä tiedätte ankara pelipoikaa. Ei te yhtälö kannata derivoida, tulisit sä meille vai meditoimaan? Tuli pari kun popiri näyttämään, oma hyvästä naama vähän näyttää. Puhu mulle järkeä on lalalala. Ei vaan sekä tolopos yrjätä tättää. Alkuillas tuuliks swaggi. Hyvä! Pohjeen aikaan sama teidän keino taksilta itteni himo hiljaa taulutaan. Odottele huomista! Hyvä! Snapchattiin! Tää on viimeinen biisitorja nyt ääntä! Mitä kovempaa? Vielä kovempaa! Pystytään olla kovempaa! Ei oo mitään mikä! Mutta bisset läikköö! Hei, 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 hei! Kohta kun mä lasken, niin kaikki rupee hyppiin. 5, 6, 7, 8! Hei, hei, just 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 hei! Hyvä! 4,7 mies. T-paita hies, ministeri, joka sä oot, etsit muutama juttu, joka